Pingmon aivo, kuka hän luulee olevansa? Pingmon aivo. Kakkonen, pitää olla tosi varovainen. Kun mä olisin niinku nää kukat, ne on vapaita. Mut mä, ihan niinku mä olisin jossain vankilassa, jossa ei ole kavereita. Ne kaikki on yhdessä, mutta mä on surkeassa vankilareivasta, eikä hän luulee minun Pingmon aivo. Täällä on niin paljon roskia. Minne tää reitti vie mua? Ihan niinku joku käskis, mä menisin tonne ja siivoisin kaikki nää sopput. Onks toi murkkumesa? Kattokaa, tuolla on niinku murkkumesa. Ai niin, mulla ei oo ketään, joka kuuntelis mua. Taas hän. Taas hän. Onko täällä ketään? Täällä minä olen täällä! Kuuntele! Täällä näin! Katso näin! Täällä! 3, 2, 1. Mitä sä täällä teet, Pingmon Mitä sä aivo? teet täällä, Pingmon aivo? Kato, tuolla on murkkupesä. Sun pitää mennä siivaamaan noi kaikki sotkut, mitä sä aiheutit tuolla. Mä en oo aiheuttanut, no sä oot aiheuttanut sen. Aivan kilpi ammeen, kun sä oot heittänyt ulos. Minä nyt sä otat ton muovipussin. Ei, sun pitää ottaa toi vessanpönttö tuolla ulos. Hei, Pingmon aivo, parempi että selvitään tää vitsi ääliä kanssa ja juttuja. Mennään tonne. Voi ei, toi vessanpönttö jäi tonne. Ihan sama se vessanpönttö ajan. Ok. Hei, anteeksi kun mä tein täällä. Sä oot vihreä niinku nokkari, mut mä oon sininen niinku siivuossa. Mutta jos sä oot nokkonen, niin parempi että sä menet nakkospensaaseen. En mä oo nokkonen! Sä oot vihreä! Tää ruoho! Ai jaa. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Alista. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Asita. Mikä sun nimi on? Mikä on? Ihan hyvästä syystä tää on. Kiva, että me ollaan kavereita. Onneksi Riita tuli, että me oltais voitu olla nyt kavereita, eikä... Mikä tuolla ylhäällä? Mennään kattoo. Ei, mä en halua, että sulla tapahtuu mitään. Sä oot mun kaveri. Katso noita ihania maisemia, eikö sä ookin upeita? Mun mielestä ne on ainakin. Ihan niin... Ainakin nää on nokkospelsaas. Voihan, mä ihan unohdin sut, että mä ihan unohdin, mä kutsun sua Pingmon aivoksi. Apua! Häh? Miksi sä menit sinne? Mähän sanoin, että sulla ei pitäisi mennä sinne. Ihan sama, ei nyt riidellä.